Hyvää huomenta. Tänään on perjantai. Heräsin. Kello on 11:30. Ajattelin, että mä voisin kuvata tänään maide. Elikkä mä en tiedä mitä mä tässä tekisin ensimmäisenä. Mä voisin istua 15 minuuttia koneella, katsoa muutama video ja voisin käydä kaupassa ostaa vähän tarvikkeita, voi tehdä ruokaa. Ja niin. No niin, kello on nyt 8:30. Lopetin pelaamisen, kun pakko lähteä paskalle. Niinku tässä välissä. Nyt mä voisin ruveta tekemään ruokaa. Kaupassa on käyty ostettu tarvittavat ainekset ja muut tarvikkeet, mitä tarvii. Ja, mutta oli mulla oikeetakin siellä. Lähdetäänkö me tuolla tallissa? You ain't messing with the flow, you ain't messing with my vision. Messing with the money, you ain't messing with decisions. Yeah, you messing with the team, and you messing with the squad. Mess with one of us, you be messing with them all. Uudet ajolasit, koska edelliset kun niissä saatellut narpstista enää mitään. Mä en tiedä oikeastaan missä ne on. Eikä tiedänpäs kumminkin 100% ajolasit. Täällä tuli mukana tämmönen saatana, tämmönen toinen linssi, tämmönen vittu mikä oli tämmöset hienossa pussissa, siniset, sisältä ruskeat. Vois niin en ois ajanut näitä vielä kertaakaan. Mä en säästellä näitä nyt siihen, että pääsee sitten ajamaankin tuolla joskus, kun se pelet syöllä joskus toivon mukaan toimis. Seuraavana vuorossa tuppien asennus. Juu, no siinä. Helppo homma. Jos tää ovi tulisi täältä alas, niin elämä hymyiltä. Tulee nyt vittua. Ikinä olla näin s***tana hankala. Tossi töyläällä s***tana. Ei nyt voi laittaa oven vittu kiinni. Vittu se naru jäi jumiin tänne kahvatana. Voi on nyt mulla on tämmönen tuuli tässä, millä mä voin poistaa tän narun tuolta. No. Homma on. Ja sitten vedetään viilossa. Nää. Vittu.